Ja,
Pitääkö se shotglocki tossa tapauksessa vaan pysäyttää vai resetoida? Tämä on oikein soppa. Tämä on taas spesiaalinen. Aina on aika. Joo, totta. Pitäisi olla.
antoi niille, eikö se ole kiistopallo? Ei, ei ollut. Niillä oli hyökkäys käynnissä, ei siinä ollut mitään epäselvää. Oli ihan selvää, että kummalla se pallo oli. Pekka sanoi viime päivänä hyvin myös kiistopalloista. Oikeassa pelissä ei pitäisi ikinä tulla. Kiistopallo tulee ainoastaan silloin, kun tuomari on pallo. Eli enää ei tule. Oletteko teidän pelejä saada videolle? Manset, voisi joku ottaa. Niin voisi.